Joo. Joulu meni, joulu tuli. Kavereita kävi kylässä ja käytiin toisen kojotin luona kylässä ja vietiin lahjat. Ja mennäkin tuota seinään, että seinään ja mennään seinään ja joo. Mitä sä seinään? Joo. Joo, laitetaan teetä tulemaan. Tuommoista teetä. Jep. Sitten katsellaan vähän lahjoja, mitä tuli. Tapakin dödö ja Logitech 2.1 äänet. Salaiset kansiot kausi 7. Terminator 2 Director Scott. Ladattavat paristot, langatonta hirttu varten verkossa, VHS, Chuck Norrisin Octagoni ja Jetsetopin tupla CD. Ja täällä pitäisi olla valmiina, leffa valmiina täällä. Joo, pitää joku päivä sitten noin 2.1 äänet testaa, että onko mistään kotoisin nyt. Joskus tommoset oli, mutta sitten tää neiti ihminen puri siitä poverin johdot poikki. Niin. Ja myräkkää on ollut ulkona, että siellä on ihmisillä sähköt poikki ja muuta, että. Joo. Ja hyvää alkavaa viikkoa taas vaan kaikille ja
Minä olen GitHub-teetä tässä näin.